Se oli iloinen yllätys. Paska ansaitsi kuolla. Koska se pilasi sun siskon elämän. Meidän koti muuttui hautausmaaksi. Yritettiin aluksi nauraa ja näyttää iloiselta, mutta ei kauan jaksettu. Ei me enää puhuttu toisillemme tai edes katsottu toisia silmiin. Erika oli ainoa, joka jaksoi tulla Ninnille, mutta se on niin erilainen. Ja Ninni tajuaa se tietää kuinka paljon mua isä ja äiti sattuu katella sitä. Sitä onkin kaikki yhtä helvettiä. Mä ymmärrän. Mutta ei me silti Visa tapettu tästä toista. Tässä on sen trikkerit. Mitkä? Lista asioista, mistä te ette saa puhua Aavan kanssa. Siis eikö ilmastakaan saa puhua? Sille tulee ilmastoahdistus. Joo. Ilma ja ilmasto ei ole sama asia. Ok. Banaaneista. Tiedätkö, kuinka paljon niiden viljelyssä käytetään kemikaaleja? Et sä oot nähnyt sitä banaanivaltadokumenttia. Oot sä? No, en, mut Aava on kertonut siitä. Hirveätä riistoa. Mitä jos me vaan pyydettäis anteeksi siltä? Ette te voi pyytää siltä anteeksi, muuten se tietää, että mä oon kertonut teille. Se, joka tappoi Visan, niin se olisi saanut tehdä sen hitaasti ja kiduttamalla. No nytkö se tehtiin liian nopeasti? Mistä sä sen tiedät? Mun pitänyt mennä. Entäs sun äiti? Mitä siitä? Tietääkö se miten ja millä aseella sun isä tappoi Visa Saljonsaarella? Älä saatana sekoita äiti ja isän tekemisiin. Tiesikö sitä Purasimesta? Ei tiennyt. Mistä sä tiesit, että se on Purasin eikä Naskali? Jos mä kuolen, niin sä saat ne mun farkut, mitä sä aina lainaat. Ne kulahtaneet. Ei kiitos. Herra, mitä? No, Nyt olisi oikea aika katsoa kuvia niistä Pakkosen saunabileistä. taas. Niin. Ota ne viime kesän. Tossa. Sulla on joku hullun kiilto silmissä. Hasta la vista, Nicky baby. Helvetti!